Kiitoksia Tuukka. Eli olen siis Katariina Varpenius ja THL:stä myös niin kuin monet täältä tänään ja alkoholi- ja huumeet-yksiköstä ja puhun tänään tällaisella otsikolla kuin ehkäisevä päihdetyö vuonna 2025. Ja tässä on kyse asiantuntijoiden tulevaisuusnäkemyksistä koskien ehkäisevää päihdetyötä. Tämä raportti, joka me julkaistiin mun kollegoiden Marja Holmilan, Tuomas Karlssonin ja Jussi Rannan kanssa tuossa keväällä, joka on tämmöinen ennakointitutkimus koskien ehkäisevää päihdetyötä. Ja tämä raportti löytyy verkosta tällaisesta osoitteesta, joka on tässä. No, mä ensin tässä katson vähän, että mikä oli tämä meidän tutkimusasetelma ja sitten muutamia teemoja nostan esiin tästä kokonaistutkimuksesta, eli sen, että mihin suuntaan näiden asiantuntijoiden mukaan tämä päihde- ja rahapelihaitat ja käyttö on kehittymässä meidän yhteiskunnassa ja mihin ilmiöihin olisi sitten syytä nämä ehkäisevän päihdetyön voimavarat kohdentaa tulevaisuudessa. Ja sitten myös vähän katsotaan sitä, että mitkä menetelmät ja politiikkatoimet on näiden asiantuntijoiden mukaan tehokkaita tässä päihdehaittojen ehkäisyssä tulevaisuudessa. No, tämän ennakointitutkimuksen tarkoituksena oli kartoittaa näiden asiantuntijoiden käsityksiä ehkäisevän päihdetyön tulevaisuuden tilasta Suomessa. Ja tämä ehkäisevä päihdetyöhän on tämmöinen aika laaja kattokäsite, joka on nyt korvannut tällaisen raittiustyön termin tässä viime aikoina. Meille tuli uusi laki ehkäisevän päihdetyön järjestämisestä voimaan joulukuun alussa ja samoin tätä lain toimeenpanoa tukeva toimintaohjelma ehkäisevästä päihdetyöstä. Ja nykyään ehkäisevän päihdetyön piirillä on alkoholin ja laittomien päihteiden lisäksi doping, tupakkatuotteet ja uutena myös rahapelaaminen. Eli tämä on se semmoinen kenttä, missä nämä erilaiset riippuvuutta aiheuttavat tuotteet nyt sitten ikään kuin yhdistyy toimenpidekokonaisuudeksi. Ja tässä me katsottiin, että millaisia nämä käyttötrendit oli, painopisteet ja menetelmät ja myös näistä ehkäisevän päihdetyön työjaoista ja arvopohjasta, mutta niissä on siinä raportissa sitten enemmän. Ja me sovellettiin tässä tällaista Delfoi-menetelmää, joka on tulevaisuuden tutkimuksen piirissä kehitetty asiantuntijanäkemysten tutkimustapa. Ja tällaisessa menetelmässä tällainen koottu asiantuntijapaneeli arvioi, että miltä joku tietty ilmiö näyttää sovitun ajanjakson päästä ja mitä on ikään kuin nykyhetkessä tarpeellista huomioida tämän tulevaisuuden ennakoimiseksi. Ja tämän tyyppisessä menetelmässä ei suinkaan ole tarkkaa tulevaisuuden ennustamista tarkoitus harjoittaa, eli pystyä niin kuin mahdollisimman oikeisiin ennusteisiin, vaan pikemminkin tuoda esiin erilaisia keskustelukohteita ja kiistakysymyksiä ja jännitteitä. No, me toteutettiin tämä Delfoi-menetelmän verkkoversiolla, eli e-Delfoilla. Meillä oli 50 käytännön asiantuntijaa eri hallinnon tasoilta ja sektoreilta. Ja panelistit vastasivat nimettöminä tämän oman tietämyksensä ja kokemuksensa pohjalta, ja tämä tällä tavalla ohitti myös tällaisia hierarkioita ja taustaorganisaation kantoja. Meillä oli 3 kierrosta ja palautekierros, ja tämä toteutettiin tuossa muutama vuosi sitten. No, ensin näistä päihteiden ja riippuvuutta aiheuttavien tuotteiden niin kuin indikaattoreista ja niiden tulevaisuudessa. Eli panelistit arvioivat, että mihin suuntaan nämä erilaiset ilmiöt on tulevaisuudessa kehittymässä. Ja meillä oli tämmöinen asteikko siitä, että ne laskee paljon -2 ja kasvaa paljon +2. Ja nämä oikeastaan nyt jakautuvat aika selvästi tällaisiin nouseviin ja laskeviin trendeihin, että kun Johanna tuossa aikaisemmin totesi, että samalla viivalla pitäisi olla, niin tämäkin nyt näyttää sitä, että näin ei ole, ainakaan näiden asiantuntijoiden mielestä. Eli tupakoinnin ennakoitiin sekä nuorten että aikuisväestön keskuudessa laskevan, samoin alkoholin käytön ja siihen liittyvien haittojen, kun taas sitten erityisesti kannabiksen käyttö aikuisväestössä ja nuorten keskuudessa, niin niiden arvioidin nouseman ja aikuisväestön rahapeliongelmien, mistä nyt toi Annenkin raportti tänään vähän antoi viitteitä, että näin tulisi käymään. Eli hyvin eri suuntiin nämä indikaattorit panelistien mielestä oli menossa. No, sitten me toivottiin jonkinnäköistä arviota siitä, että mikä olisi tämän ehkäisevän päihdetyön painopiste tulevaisuudessa. Ja täältä sitten nousi aika selkeästi ne ilmiöt, että joihin näitä voimavaroja olisi erityisesti kannattavaa panostaa. Eli alkoholin kulutus sekä kokonaiskulutus että humalajuominen aikuisväestössä, niin ne oli siellä kärkisijoilla yhä edelleen. Ja sitten myös 3 kärkeen nousi tämä nuorten kannabisten käyttö. Ja aikuisväestön rahapeliongelmatkin oli siellä tässä keskivaiheella, samoin näin erilaiset nuoriin kohdistuvat tai nuorten päihdeilmiöt. Sen sijaan se tupakointi oli siellä vähän jo sitten tipahtanut tällaisessa rankkauksessa.
No mitä me opittiin sitten asiantuntijoilta, jos tämän tiivistää, niin alkoholi on edelleenkin tämän paneelin mukaan suomalaisten pääpäihde ja keskeinen myös tämän ehkäisevän päihdetyön painopistealue, siis siitä huolimatta, että kulutusten ja haitan ennakoidaan vähenevän, niin kuin ne nyt ovat tehneetkin. Eli alkoholin kulutus on edelleenkin hyvin korkealla tasolla ja sen myötä myös haitat. No, ehkäisyys tämä kannabiksen käyttö niin kohosi tällaiseksi eniten huomiota kaipaavaksi uudeksi alueeksi. Sen ennakoitiin olevan tämmöinen nouseva trendi. Ja se oli myös tuotu esiin tällaisena yhteiskunnallisena kiistakysymyksenä sen suhteen, että ei ole ihan selkeää kantaa myöskään asiantuntijoiden keskuudessa, että mitkä olisi ne parhaat ja oikeat menettelytavat ja yhteiskunnalliset reaktiot tähän kannabiksen käyttöön. No sitten tavallaan kärjistäen voi sanoa, siellä oli tällaisia avovastauksia, missä näitä perusteltiin näitä kantoja, niin tupakka ja tupakkan vastaista työtä kuvattiin jo vähän tällaiseksi voitetuksi taisteluksi, eli kovasti ollaan jo menossa kohti savutonta Suomea, niin kuin tuossa vähän Otonkin puheenvuorossa tuli esiin, että mielipideilmassa myös markkinakontrolli on tässä muuttuneet, kun taas rahapelejä luonnehdittiin tällaiseksi vielä piideväksi addiktioksi, eli siinä nähtiin tällaisia tulevia uhkia, jotka ei vielä ole välttämättä edes aktualisoituneet tämän hetken todellisuudessa. Mutta se, minkä nämä kaikki tai monet panelistit näissä avovastauksissa sitten nosti esiin sellaisena suurena, oli näiden kulutuksen ja haittojen sosioekonominen polarisaatio ja kasautuminen. Eli että kulutus ja haitat kasautuu tietyille väestöryhmille, joka sitten johtaa myös tällaiseen yhteiskunnallisen eriarvoisuuden kasvuun. Ja tämän tyyppisiä viitteitä nyt tuli vaikka tuossa Johannan esitelmässä, missä oli, että nämä erilaiset kulutukset päällekkäin ja limittyy keskenään, tai sitten tässä Pian äskeisessä esityksessä, missä nähtiin, mikä alkoholin käyttö ja ongelmakäyttö on vahvasti suhteessa työelämän ulkopuolelle jäämiseen. Ja niinpä sitten panelistit myös pohtivat sitä, että miten tätä päihdeehkäisyssäkin voitaisiin huomioida tätä eriarvoisuuden vähentämistä ehkäisy- ja politiikkatoimissa. No sitten se toinen tarkasteluteema tänään niin on nämä, että miten nämä menetelmät voidaan ajatella, että miten tehokkaita ne on tulevaisuuden päihdehaittojen ehkäisyssä. Ja me pyydettiin panelisteja sitten arvioimaan näiden erilaisten ehkäisevän päihdetyön menetelmien tulevaa tehokkuutta vuonna 2025. Ja siinä se sitten näytti seuraavanlaiselta se arvio. Tämä jumittuu. Apua. Sori. Kiitos. No niin, eli tässä on nyt tämmöinen kavalkaadi erilaisia toimia ja toimenpiteitä, politiikkatoimia, ja niiden tehokkuutta tosissaan skaalattiin 0-4 tehottomasta erittäin tehokkaaseen. Ja se yleisilme nyt tällaisesta kuviosta on, että mitään toimenpidettä sinänsä ei pidetty tehottomana, vaan että kaikilla on oma merkityksensä ja asemansa tässä ehkäisevän päihdetyön kokonaisuudessa. Tänne tehottomampaan päähän asettuu tällaisia kuin joukkotiedotus ja valustus ja oppilaitosten kierrätyskäytännöt ja päihdekasvatusohjelmat. Ja näähän tiedetään tutkimuksesta myös, että ne on näitä vähemmän tehokkaita keinoja. Ja toisaalta täällä kärjessä oli tällaisia lähiyhteisöön ja sen kautta toteutettavia toimia, kuten vaikka alkoholijuomien ikärajavalvonta tai lasten ja nuorten elämänhallinnan vahvistaminen. Ja tältä osin, mitä tulee tähän ikärajavalvontaan vaikkapa, niin tämä heijastelee tämä asiantuntijoiden rankkaus sitä, mitä tiedetään jo tuosta tutkimustuloksistakin. Mutta sitten jos ryhmittelee näitä toimia, niin täällä kuitenkin tuli pieniä eroja näiden erilaisten toimenpiteiden välille. Eli tosissaan nämä lähityisen nuorisotoimet, niin tämä paneeli arvioi, että ne on niin kuin kaikista tehokkaimpia keinoja. Sitten tällaisia keskivertotehokkaita oli tämä yksilötason puuttuminen riskikäyttöön, eli mini-interventio terveydenhuollossa, erilainen riskiryhmien seulonta ja nuorten päihteiden käyttöön puuttuminen oppilaitoksissa. Ja nämä yleisehkäisevät kontrolli- ja politiikkatoimet, joilla siis markkinoita säännellään, me otettiin tähän nyt nimenomaan alkoholikontrolli- ja alkoholimarkkinat esimerkiksi jo sen takia, että nämä eri tuotteet politiikkatoimet tosissaan aika paljon poikkeaa toisistaan, niin kuin tuossa Janin esityksessä aikaisemmin tuli esiin. Niin se jäi nyt sitten tänne lähiyhteisötoimien taakse tämän arvion mukaan. Ja tosissaan täällä tehottomimpaan päähän sijoittui sitten nämä päihdevalistus- ja kasvatustoimet, eli nämä erilaiset viestintä ja sen kautta vaikuttamiset. Eli näistä menetelmistä voi nyt vetää yhteen se, että nämä kaikki toimet oli tämän paneelin mukaan tulevaisuudessakin tarpeellisia, mukaan lukien tämä valistus ja viestintä.
Eli monissa näissä avovastauksissa korostettiin sitä, että tämän tyyppiset toimet muodostaa kokonaisuuden, että sieltä ei oikeastaan voi irrottaa tällaisia yksittäisiä kikkoja. Ja nämä eri komponentit tukevat toisiaan, muun muassa valistus ja viestintä sen kautta, että voidaan vaikuttaa väestön mielipiteisiin, mitä tulee näihin tehokkaaksi tiedettyihin kontrollipoliittisiin toimiin. Ja todellakin nämä nuorten lähiyhteisössä tehtävät toimet niin oli tämän paneelin mukaan kannatettavimpia ja jotenkin nousi tänne kärkeen. Mutta näissä kriittisissä kommenteissa korostettiin, että yksipuolinen keskittyminen nuoriin on kuitenkin ei ole suositeltavaa tai siinä on ristiriitoja, koska ei voida kasvattaa raitista nuorisoa, jos aikuisväestö jatkaa humalakulttuurista käyttäytymistä. Ja se, mikä oli kiinnostavaa, oli se, että tosissaan nämä tieteelliseen näyttöön tukeutuen tehokkaiksi tiedetyt toimet, eli erilainen riskikäyttöjen seulonta, mini-interventio ja sitten nämä universaalit koko väestöön vaikuttavat saatavuuden sääntelytoimet, niin jäi tässä tarkastelussa nyt sitten näiden lähiyhteisön toimien taakse. Ja tälle löytyi sitten erilaisia perusteluita tämän panelistin arviossa. Eli nämä panelistit olivat todella tietoisia siitä, että nämä universaalit koko väestöön vaikuttavat markkinoiden kautta sääntelevät politiikkatoimet niin on tehokkaita ja vaikuttavia, mutta monet epäili niiden hyväksyttävyyttä ja toteutettavuutta tulevaisuuden yhteiskunnassa, että se oli epävarmuutta herättävä teema. Eli elinkeinoelämä nähtiin entistä voimakkaampana lobbarina tulevaisuudessa ja myös väestön mielipiteet ja kulttuuriset asenteet ajateltiin, että ne korostaa yksilöllisyyttä ja omaa vastuuta, jolloin tällainen rajoitusten hyväksyttävyys ja toteutettavuus on ehkä kyseenalainen. Sen sijaan tämä paneeli aika paljon painotti erilaisia paikallisia toimia ja muun muassa sitä, että kuntien vaikutusvaltaa alkoholioloihin, niin se olisi arvokasta tulevaisuudessa. Muun muassa mitä tulee lupalausuntoihin ja vaikkapa julkijuomisen rajoituksiin. Eli kaiken kaikkiaan tämä paneelin ikään kuin lopputulema tulevaisuuden tällaisessa yhteiskunnassa, niin näiden yleisehkäisen politiikkatoimien rinnalle tarvitaan niin kuin edennössä määrin tällaisia tilannekohtaisia riskiehkäisyn keinoja ja varhaista tukea. Sekä sitten tällaisia niin kuin paikallisiin tarpeisiin räätälöityjä yhteisömenetelmiä, joista monet kertoi esimerkkinä tämän paikallisen alkoholi-, tupakka- ja rahapelipolitiikan, jolla voidaan siis pyrkiä tehostamaan jo olemassa olevien säännösten toimeenpanoa tehokkaammin, koska kaikkiaan tietää, että kansallisen tason politiikka ja lainsäädäntö ei ole tehokasta, ellei sitä sitten myös käytäntöön toimeenpanna. Kiitos. Kiitos, erinomaista. Olin vasta nostamassa lappua, kun esitys se loppuikin. Niin kuin jotkut on huomannut, niin ohjelma on laadittu sikäli ovelasti, että sinne on merkitty lainkaan loppumisaikaa, jolloin kukaan ei voi ajatella, että olemme yliajalla. Mutta kuten todettu, niin tämä on ollut pitkä aamupäivä ja syömäänkin pitää päästä, mutta ei kiirehditä ihan vielä. Kommentteja ja kysymyksiä Katariinalle. Suoraan. 1, 2, 3, tuolta ensin taaempaa. Sanna Martikainen Vantaan ehkäisen päihdetyön yksiköstä, niin olisin vain tiedustellut, että katsoko tässä tutkimuksessa myös näitä sähkösavuketta tai nuuskaa tai esissävää, kun tässä oli tämä tupakka? Me ei kysytty erikseen niitä, että siinä oli, lähinnä tuli niissä avovastauksissa, sit kun mietittiin, että voisiko käydä niin, että vaikka nuorison tupakointi voisi jostain syystä lisääntyä, niin niissä oli näitä spekulointeja siitä, että sähkösavukkeet voi lisätä nuorison tupakointia tai sitä kynnystä madaltaa. Ja sitten toisaalta tämä tupakointikysytys kytkettiin kannabiksen käyttöön, eli siis sillä tavalla, että jos kannabiksen käyttö yleistyy, niin se saattaa sitten vetää myös tupakoinnin ja sähkötupakat nousuun mennessänsä tai mukanansa. Täällä tulee kommentti Otolta sähkösavukin asia. Itse asiassa asian, että se nuorten terveystapatutkimuksen ja kouluterveyskyselyn mukaan se on melkein niin räjähdysmäisesti nousussa tämä nuorten nuuskan käyttö, että siinä mielessä ihan hyvä pointti tuosta sähkösavukkeesta ja nuuskasta. Joo, puheenjohtajan ei pitäisi arvailla, mitä puhuja on. Yleisenä kommenttina tästä aamupäivästä, niin on hienoa, että THL ankarissa taloudellisessa paineessa edelleen panostaa vahvasti
tutkintotiedon hankkimiseen ja järjestää tällaisia kattavia informaatiotilaisuuksia. Kiitoksia. Kiitos, kiitos. Heikki. Ja mä olisin halunnut kommentoida noita ensimmäisiä kalvoja siitä, että mitkä ongelmat on lisääntymässä ja mitkä vähentymässä. Musta se jotenkin kertoo musta systemaattisesta harhasta, että meillä tämä tupakkakysymys on selvästi vähemmän resurssoitu. Siinä on erittäin vähän kansalaisjärjestötoimijoita. Sen tutkimus on todella kehnoa. Ja tietysti ihmiset, jotka on mukana niin jossakin toiminnassa, niin tietysti näkee, että siellä ne omat haitat lisääntyy. Mutta meillä esimerkiksi on vahva näyttö siitä, että psykiatrisilla potilailla niin yleisin kuolleen syy on tupakkasairaudet. Ja meillä on erittäin iso odottavista äideistä, jotka edelleen tupakoivat. Että musta se oli ihan niin kuin systemaattinen harrata tupakkakysymyksestä. Ja mun mielestä toi on ihan myytti toi, että tämä ongelma on jo ratkaistu. Ja mä itsekin pohdin tuossa esityksen ajan sitä, että miten tätä pitää tulkita. Että onko tämä niin kuin kuva, totuuskuva, konsensus totuudesta vai onko tämä enemmän se, että mihin ollaan menossa ja se sisältää myöskin sitten ehkä ongelmia ja joita pitäisi korjata, että ei ammattilaisten tai asiantuntijoiden ehkä kannattaisi näin ajatella ja siihenkin voidaan tehdä interventio. Oliko siellä jotain muuta väärin ajateltua jonkun mielestä 50 asiantuntijan vastauksissa tai muita kommentteja vielä? Okei, entäs oliko vielä edellisiin puheenvuoroihin liittyviä vähän jälkijättöisesti mieleen tulleita kysymyksiä tai kommentteja, mitä haluaisitte tässä kohtaa esittää? Tai vaikka kiittää toisen kerran THL tilaisuuden järjestämisestä. Jos ei, niin mennään syömään ja kiitos kaikille tosi paljon tilaisuudesta ja kommenteista ja kysymyksistä.